Siis tiedät sä, mitä sä teet? Joo, voitko pysyä hetken vaan paikoillaan, niin mä saan... No pitäähän sanoa toisaalta, jos asiakas liikkuu. Mut mä saan sen vähän helpo... No ei, mulle tulee puhelu ihan justiin. Halo? Älä räplää noin. Mä oon tässä kampaamos. En mä tiedä, kyllä meneekö tähän kauaa vielä? No kyllä tässä nyt hetki vielä menee. No joku hetki, en mä tiedä mitä toi nyt meinaa taas joku hetki. No en nyt tiedä, saa nähdä tuolta uudestaan. Nyt mä oon tässä valmiita raidattu. Siis musta tuntuu, että tää polttaa mun päänahkaa. Ei se oikein edes oo siellä pohjoisuussa. No miten musta tuntuu siltä? Musta tuntuu, että mun hiuksissa on tunto. No mitähän tuota sarjaa te käytätte? Me käytetään vellaa. Sama kuin tiskiaine. Osaatko sä nyt edes tehdä tota? Joo, tää on itseasiassa tosi kiva väriseksi muuttunut. No niin, varmasti on. Miks sä näet tänne ohuilta? Siis tippuuko mun hiukset tonne pesualtaaseen? Ei tippunut. Tää vähän kyllä näyttää. Miten mun hiussäkin on näin korkea? Kattaa nyt kelpaa sitten. No niin, ja se olisi sitten 6500. Mä snappään tästä vaikka.